What's up? Moro moro. Eli nyt teidän paljon pyydetty rata Heinämäki. Rata on kehuttu ihan hirveesti arvostelujen perusteella. Erittäin hyvä. Siinä on vissiin harkkakori, tommonen tee itse. Siinä on harjat jo valmiiksikin raikkaa. Katsokaa ihmiset, miten hieno väylä. Wow. Ei oo ku kymppiväylä. Aha, hops. Ekaa väylä. Aivan mielettömän hienon näköinen. Korjan noitten puitten takana. Hyvä. Yhtä ei tiedetä radan pituuksissa, tai mä en oo ainakaan kattonut, mutta nähtävästi ekalla väylällä päästään ja vähän heittää. 114 ja tonne pikku foreja tonne päin. Täydellinen. Ei pidä. Mun pelikirja on tää pippuri. Oka. Pääsinkö vähän purella tonne? Pääset. Okei. Okay. Enpä päässy. Millään tiukas paikka. Päivän eka putti. Ai! Hieno. Pystyykö ottamaan heti pirko? Ei pysty. Aika hyvää! Tää on muuten järvessä tää mun kiekko. Saanko ottaa tänne? Joo. Ei tässä oo järvi, tää on oja. Kahleet ovat hieman jäässä. Ja lumen peitossa. Joo, mutta Aaronilla on tuolla tommonen 15. Aarolta mahoton, kommentoikaa alas, laittaako, ei todellakaan laita, ei tarvitse kommentoida. Oi! No näin. Tsekatkaan tän germanen kiekko. Ihan mahoton. Paljon mittaa? 112. Tasasta on ollut, että baaria vedettiin joka 4 päällä ja sitten mä otin ekaan pirkoja. Eli miinus yksi ja taas baari. Mitä? Kai nyt munkin pitää laittaa tätä startoja. No tää nyt on helppo. Joo. Ei! Miten sä oot noin hyvä? Ei mä oo hyvä. Hieno väyläopasti.
Kyllä. Iso peukku tälle radalle. En tiedä minkälainen on kesällä, mutta talvella on oikeesti tosi hyvä. Erittäin hyvä talvirata. Tuloskatsaus etuisin jälkeen. Ollaanko me? Molemmat kaksolle. Joo. Sitten tähän väliin mä haluan ilmoittaa, että In The Baggy tulee heti, kun on 500 tilaajaa täynnä. Eli menkää nyt heti ja tilatkaa kanava. Niin näette, millä mä heitän. Tuosta painatte subscribe, näin. Tosta, noin. Tää oli kyllä vähän. Näin flippas. Täällä 15 kori tuon puun takana. Nyt pitäis ottaa. Nyt on hyvä. The pig. Eli mikä se on? Se on lammas. Joo, muistaakseni. Joo. Siitä toi näyttää. Näytähän sitä. Se lentää. Joo, lentävä lammas. No niin. Eli latelammas. Miten ei kuulunut? Tossa on kori. Etittiin tässä tän verran. Joku puolisen tuntia ja popcorni hävisi. Ei vaan löydy. Tuossa se on. Niin, mutta ei sitä oo siinä. Kaksi väylää jäljellä. Molemmat viisalle. Annettiin nyt Villeillekin tosta kuitenkin piirtää. Sain putin sisään siitä, missä se oli, mutta sitä kiekko ei vaan ollut. Jep. Joku jänis varmaan vieni. Mutta viimeiset kaksi väylää. Mikä sellainen tää on? Tää on tämmönen suora. Suora, 80 metriä alamäkeä. Hieno. Antta on. Pelattiin väärälle korille. Uusinta. Toi on hyvä. Joo. Uskomattoman toisen heiton jälkeen. Pari. Pari. Oi! Päivän toiseksi viimeinen heitto. Jep. Sanon minä. Kiesi paketissa ja mitäs siinä meni? Reilu 4 tuntia. Eiköhän siinä hetki vielä. Mutta recap. Ylitti odotukset. Kyllä. Arvostelut eivät pitäneet paikkaansa tällä kertaa. Yksi kiekkohan sinne hävisi, mutta oi. Joo. Kiitos ja näkemiin. Näkemiin.